Marko Virtanen, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. Joo, kiitos. Ihan ensimmäisenä täytyy kiittää yleisöä, molempien joukkueiden faneja. Tuo oli upea kiekkoilta niin kuin tunnelmaltaan tuolla, mitä on. Ja tätä kyllä kaikki pelaajat rakastaa. Mitä peli, ensimmäinen erä, meiltä hyvä rytminen. Mä tykkäsin, että oltiin niin kuin hyvin asialla siinä ja saatiin sitten tulostakin siihen. Ja toinen erä, tiedetään aina, että tämmöinen hegemonia ottelu ja siellä on paljon kannattajia kotijoukkueella, niin varmaan piiskaa niin kuin mukaan siihen. Mutta kuitenkin toinenkin erä, niin kyllä me tykkäsin, että ihan ok sekin sitten. Ja yleensäkin niin viimeinen erä sitten Lukko pääsi peliin mukaan siinä. Mä en oikein tykännyt tässä pelissä näistä, me otettiin jäähyjä, typeriä sellaisia jäähyjä ja menetettiin aina sitä momentumia siinä ja sitten samat jätkät aina joutuu pelaamaan siellä, että se oli semmoinen miinusasia, mikä meidän pitää parantaa. Et ehkä meni vähän yli yrittämiseen tai johonkin huolimattomuuteen, mutta se on ainakin semmoinen asia, mikä huomiselle pitää parantaa. Löydätkö näin tuoreeltaan jotain muita asioita, joita huomiselle, kun joukkueet siis uudestaan tosi nopealla aikataululla kohtaavat, niin mitä pitäisi parantaa? No se siis semmoinen kärsivällisyys ja oli se tulos mikä tahansa siellä, niin tätä tehdään niin kuin pitkässä juoksussa kehittyäkseen koko ajan, että ei saa niin kuin antaa sitä omaa tekemistä pois siinä ja lähteä johonkin muuhun hommaan laukalle sinne, että semmoinen kiinni pitäminen ihan kaikkeen ihan suoritukseen, en ollut kyllä tänään tyytyväinen. Mikä on tämmöinen ensifiilis tässä kohtaa? Tuleeko kokoonpanoon jotain muutoksia tai hienosäätöä kentällisiin? No nyt ruvetaan miettimään niitä asioita. Että se on ihan selkeä, että siellä on huomenna kiukkunen vastustaja Rauma. Selvä, kiitokset kommenteista. Sitten Karri Kivi, Ässien päävalmentaja, kommentit ottelusta, ole hyvä. No, tupa täys pitkästä aikaa ja 0-3 ykköserän tuloksena, niin onhan se aika kylmää vettä niskaan. Siinä se sitten oikeastaan meni taka-ajoksi saman tien, että tuli niin nopeasti siinä kymppiin asti tasasta, mutta sitten sen jälkeen niin pomput sisään ja sen jälkeen me ei kyllä päästy tarpeeksi lähelle missään vaiheessa. Sitten kolmannes eräs, jos se 4-2, niin olisi ollut vielä saumaa, mutta ei, aika kova oli tietysti se ykköserän pettymys. Tarvi pelaajilta kyllä tänään paljon, että niin ekalla erätaululla kuin toisellakin, niin saa nollattua ja kerättyä, koska paikka oli kova. Niin, jos mietitään sitä ottelun alkuun, niin oliko tavallaan ilmassa mitään sellaisia merkkejä etukäteen, että välttämättä valmistautuminen ei ole kunnossa, vai tavallaan tuliko se sitten siinä pelin myötä silmille? No ei tässä valmistautumisessa ole varmaan tämmöisessä pelissä kellään mitään ongelmia. Että urheilu on välillä sitä, että kun pelaajat taistelee sen oman suoritustilansa kanssa ja sitten kun tulee tuommoinen noin tylyt numerot, niin siinä on tosi kova kerätä itsensä, että se latinki, joka on ollut, että pystyy niinku suorittamaan eikä tavallaan alistua. Ja siinä oli meille tämän päivän semmoinen opetus, että täytyy koko ajan vaan kerätä. Ja kolmannes erässä se mun mielestä onnistui sitten vielä paremmin kuin kakkosessa, vaikka paikka oli vähän kovempi. Että tuossa oli, jokainen aisti sen, että tuo yleisön määrä, mikä tänään oli, että se luo mahtavat puitteet, niin valmistautumisessa ei ollut kellään varmasti mitään. Että jokainen oli niin tapissa kuin oli. Niin näet, että lataus oli pelialussa riittävä? No totta, helvetissä se oli riittävä. Että kaikkihan oli 5 senttiä korkealla valmennus mukaan lukien. Tiedettiin, että tämä on niin spesiaali päivä. Sen takia se oli tietysti kovaa kylmää vettä niskaan se alku. No sama kysymys kuin Lukon päävalmentaja Marko Virtaselle, että tuleeko kokoonpanoon tällä tietoa muutoksia tai kentällisiä hienosäätöjä? Siinä kolmannessa erässä oli pikkasen jo uusittuja kolmikoita hyökkäyksessä, niin onko nyt ensi tuntuma, että jatkettaisiin niillä vai mikä tällä hetkellä on fiilis? No kakkoserää me vaihdettiin ne
kentälliset, joo, ja täytyy myös istua alas ja miettiä, että mitä ratkaisuja täytyy tehdä. Et niihin, mihin luotettiin, niin täytyyhän niihin nyt luottaa. Mutta katsotaan muutaman pelaajan viilaukset sitten tuolla tämän jälkeen. Selvä, kiitokset päävalmentajille haastattelusta. Huomenna tosiaan jatketaan jo kello 16 Raumalla. Turvallista kotimatkaa Lukolle ja Ässille, luonnollisesti paljon tsemppiä huomiseen matsiin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.